Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ihan lyhyesti vaan ihmettelen yhtä asiaa, olen mietiskellyt tätä, että siis nämä mielipidemittaukset näytti sitä, että republikaanit näistä USA-välivaaleista tulee voittamaan noin 5-7% enemmän saamaan ääniä. Ja nyt näyttää siltä, että se toteutuu. Se on noin tällä hetkellä noin 5% esimerkiksi tässä edustajahuoneiden vaalissa, niin on ollut republikaanien enemmistö. Ja ilmeisesti senaatikin ja näin poispäin. Siis kun on sanottu sitä, että nämä demokraattien presidentit on, kun se on se Kalifornian muu, niin on saanut enemmän niitä ääniä, monia miljooniakin enemmän, niin nyt siis valtakunnallisesti republikaanit ovat saaneet 5% enemmän. Ja se voi ehkä siitä vähän kasvaakin, mutta se tekee sen, että jos tämä toteutuu, niin noin luonnollisesti he saisivat sitten sinne enemmistön, sinne edustajahuoneeseen, ja tämä senaattikamppailu, joka tiedettiinkin, että se on tiukka, niin se ilmeisesti saattaa nyt jäädä mahdollisesti sinne joulukuulle, että se sitten ratkeaa. Mutta että eihän tässä sinänsä mitenkään ole ne lukemat muuttuneet, mutta jotenkin tästä nyt käännettiin siten, että republikaanit ovat jotenkin täysin epäonnistuneet. Kysymys on siis siitä, että ne on niin tiukkoja ne äänestykset, jos katsotte niitä tosiaan, että kumpi sitten lopulta voittaa. Niin kun on selviä alueita, missä republikaanit voittaa aivan ylivoimasti, voi näyttää teille sen kartan kohta tai jossakin vaiheessa, niin näette, että republikaanit voittaa melkein kaikkialla maantieteellisesti. Mutta sitten kun nämä on kuitenkin menee nämä edustajat sitten väkirikkaissa, on paljon enemmän paikkoja, ja niin kuin Suomessakin etelässä on jaossa paljon enemmän paikkoja, niin niissä sitten on se, että kun ne menee ihan tiukoiksi, niin kumpi se voittaa, niin se on ihan hiuksen hienosta kysymys. Eli se, että republikaanit saisi esimerkiksi massiivisen voiton, niin se on ihan muutamista prosenteista, jos ne kääntyisi toisinpäin. Ja kun edelleenkin tämä vaalijärjestelmä on niin outo suomalaisittain ajatellen, että tosiaan nämä rikkaat ihmiset siellä Yhdysvalloissa, jotka on siis näiden kaupunkien asukkaat, jotka on fanaattisia demokraattien kannattajia, he on jo ajat sitten hommanneet asuntoja esimerkiksi näistä vaankieliosavaltioista. Ja eikä se nyt kovin montaa tuhatta tarvitse laittaa itseänsä kirjoille tai laittaa kirjoille tavallaan useampaan paikkaan. Se on joka tapauksessa hyvin sekava se järjestelmä ja se niin kuin sallii monenlaista taktikointia. Ja sen takia olisi kaikkien osapuolten etu, mutta ei Suomessakaan siitä puhuta ollenkaan. Silloin kun arvioidaan, että nämä demokraatit menestyy jotenkin, niin silloin vaalit on hienoja ja ylistetään, että kyllä meni hyvin. Ja tässä tapauksessa tämä hommahan on pitänyt naamioida, koska nyt tilannehan on se, että jos tämän edustajahuoneen republikaanit saa ja saisivat vaikka yhden enemmistön sinne senaattiin, niin silloinhan Joe Bidenin oikeudenkäynnit alkoisi hänen niin kuin virasta erottamisprosessinsa. Ja se tässä nyt tietysti on ollut esillä, niin nyt siis tämä kokonaan mioidaan, että republikaanit on jotenkin epäonnistunut. Ja sekin on aika outoa, että totta kai jokainen republikaanit toivoisivat, että he olisivat menestyneet vielä ei paremmin. Ja sitten toinen tämä DeSantis on todella hienosti menestynyt ja hän on varmasti aivan hieno ehdokas, vaikka olisi presidentiksi. Mutta jo demokraatit alkoi hänenkin mustamaalaamisensa. Eli kyllä se siis on niin kerrassaan outoa tämä koko tämä tämmöinen, että tämmöinen menee läpi.
että siis demokraatit voivat mustamaalata ketä tahansa republikaaneja ja heissä ei ole mitään hyvää. Ja sitten demokraateissa ei nähdä mitään huonoa. Niin, että se menee meidän mediassa läpi. Ja sitten kun tosiaan puhuttiin näistä Trumpin kannattamista ehdokkaista, niin lähestulkoon kaikki ovat menneet läpi ja saaneet kannatusta ihan reilusti. Muutama ei. Ja se on tietysti totta, että siis tässä senaattikisassa niin se, jota Donald Trump kovasti tuki, niin hän jäi vähän. Hän hävisi niukasti. Mutta sellainen, että tämä koko, ja nyt tämä oli hyvin mielenkiintoista, minä kuuntelin tai katsoin kolumnia ja Mika Aaltolaa, niin kun hän tähän mennessä on aina sanonut, ja meidän media vähän, että jos republikaanit voittaa, niin se on suurin piirtein katastrofi, tai tulee republikaanin presidentti tai muut. No nyt on ääni ihan toinen kerrossa, että se on ihan sama, kuka voittaa, niin kaikki menee hyvin ja niin poispäin. Eli kysymys on siitä, että ei uskalleta käsitellä sitä Joe Bidenin roolia, keisarin uudet vaatteet. Niin se, sen takia, että se voidaan peittää, niin peitetään myöskin kaikki ne Amerikan ongelmat. Ei siis ole käsitelty ollenkaan rikollisuutta, huumeosaineongelmia, inflaatiotakaan varsinaisesti, mistä se johtuu, niihin vaikuttavia tekijöitä. Ei ole tätä laitonta maahan, mutta siis Suomessa ei edes puhuta siitä, että etteihän siis republikaanit vastusta millään lailla laillista maahanmuuttoa. Eihän se, ei siitä ole kysymys. Laiton maahanmuutto, sitä vastutetaan. Eikä se nyt Suomessakaan kovin mahdotonta ole, jos joku vastustaa laitonta maahanmuuttoa. Mutta joka tapauksessa niin tämä on mielenkiintoista tämä politiikka ja nämä mielikuvat. Eli mä oon niin kuin oivaltanut sen, että kysymys ei ole enää, tai Mika Aaltolankin näistä puheista ja kaikista, niin ei niillä ole niin kuin mitään merkitystä, mikä on totta, vaan kaikki on mielikuvia. Minkälaista mielikuvaa saadaan aikaan ja sen pohjalta. Ja mun mielestä se ei ole todellista asiantuntemusta. Ja sitten se, että jälleen nämä meidän asiantuntijat, Mika Aaltolakin, joka nyt koko ajan joka paikassa on, niin hän esittää tulevaisuudesta jotakin näkyjä, että kaikki on sitä, täytyy olla nyt hyvin, kun tämä Joe Biden, vaikka kaikki on ihan kaoottisesti koko maailmanlaajuisesti. Se, että Ukrainan sota menee Venäjällä ainakin tällä hetkellä huonosti, on varmasti tosiasia. Se Herzovin, Kersonin, riippuen miten se lausutaan, alueen menettäminen Venäjälle on kyllä iso isku. Harkovin alue myöskin. Ja kysymys on siitä, että Venäjä ilmeisesti joutui mahdottomaan tilanteeseen. Ja nythän näyttää siltä, että Venäjä kuitenkin siinä mielessä toimi viisaasti, että hän on ilmeisesti 3 viikon ajan jo niitä joukkoja siviileiksi pukeutuneena toimittanut niin, että ne ei jää sinne, eivät jääneet sinne ansaan ja ilmeisesti aiheutti harhautti Ukrainan tiedustelua, koska Ukraina ei uskonut venäläisten vetäytyvän, vaan arveli, että he vaan vahvistaa siellä. No, kohta sen sitten nähdään, mutta jos siellä jo on Herzogin tai Kersonin liput liehuu ja näin poispäin Ukrainan, niin kai ne nyt siellä jo sitten ovat ja radioasemat ja TV-asematkin ruvennut lähettämään lähetystä, niin kyllä se vaikuttaa niin kuin todelliselta, mutta nyt sitten on mielenkiintoista kuulla, jäikö venäläisiltä niitä panssarivaunuja, ammuksia ja kaikkea sitten, millä vielä ole mitään niin kuin varsinaista tietoa. Se varmaan on aika tärkeä tieto, mutta jos nämä venäläiset on saaneet sitä kalustoakin jonkun verran, joka tietysti on aika erikoista, koska Ukraina tuosi niitä siltoja, niin onko siellä sitä raskasta kalustoa saatu sinne itärannalle tai joen itärannalle, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Ja sitten tosiaan, että se on kyllä aikamoinen peiteoperaatio, jos tosiaan näitä venäläisiä sotilaita
mahdollisesti siviiliksikin pukeutuneena siirtyi sinne joen itäpuolelle. Ja tämä on täytynyt sitten olla, että se on tämä uusi komentaja tämmöisen ratkaisun tehnyt ja painostanut Putinia hyväksymään, että näin, koska sehän olisi ollut täys katastrofi, jos ne venäläiset joukot olisi jäänyt sinne Ukrainan saartamaksi ja nimenomaan se huolto, niin kuin tämä huollon, niin kuin Ukraina suunnittelikin sitä. Siitä olisi tullut aika pitkä operaatio varmaan ja nyt näyttäisi siltä, kohtaan se tietysti näemme tarkemmin, että tällä tavalla tämän tavallaan vältyttiin tästä valtavasta verenvuodatuksesta, mitä se kaupunkitaistelu esimerkiksi olisi tuonut tullessaan. No, yksityiskohdat sitten meille paljastuvat, mutta ei tämä maailma nyt ole muuttunut yhtään sen paremmaksi paikaksi. Kyllä täällä koko ajan ne jännitteet on, ja on hyvin mielenkiintoista nyt seurata, mitä Ukraina tekee seuraavaksi, koska periaatteessahan tilannehan oli, että nämä meidän sotilasasiantuntijat, Pekka Tovert ja muut, ennusti, että tässä vaiheessa, siis nyt he on muuttaneet sitä kantaansa, mutta kun sitä ennusti, niin ei Ukrainan enää pitäisi tällä hetkellä edetä yhtään mihinkään, että piti tulla se huono aika, niin kuin siellä nyt jo on alkanut ilmeisesti tulla. Mutta Ukraina on pystynyt sitten yllättämään tässäkin, ja kyllähän tämä täys yllätys on, ei Pekka Toverikaan tämmöistä osannut ennakoida ollenkaan tässä laajuudessa. Eli kyllä se historia on tällä tavalla, että on yllätystä tässä tapauksessa nyt siis Ukrainan hyväksi. Mutta se, että onko Venäjällä jotain takataskussa pitemmän päälle, niin se on mielenkiintoista nähdä. Putin puhuu kovin suurista luvuista, että esimerkiksi 320 000 olisi koulutuksessa. Tarkoittiko hän nyt siis myöskin varusmiehiä, vaan tarkoittiko hän, ilmeisesti hän tarkoitti sitten näitä osittaista tätä liikekannallepanon tuloksena, ja sitten hän puhui, että 80 000 olisi jo siellä rintamalla, eli ei 300, vaan 400 000 miehestä, mutta että miten hän on antanut käskyjä, että tämä aseteollisuutta ruvetaan nyt kovasti. Venäjähän siis, tai Neuvostoliitto, muistatte toisessa maailmansodassa, pystyy aika nopeasti päihittämään asetuotannossa jopa Saksan, koko siis Natsi-Saksan. Ja siihen se perustui se Neuvostoliiton voitto sitten, että se saivat niin paljon materiaalia sinne. Ja tietysti Saksan hölmöys käydä kahden rintaman sotaa, että Hitler, jos nämä kenraalit ja marsalkat olisi saanut sotia, niin olisi varmaan vähän toisenlaista ollut, mutta Hitler meni sotkeutumaan. Ja ilmeisesti Putin on sotkeutunut. Onko hän nyt sitten kuitenkin antamassa nyt näille sodan johdolle sitä enemmän mahdollisuutta vaikuttaa ja tehdä päätöksiä? Ja miten tuo sota nyt sitten, Venäjän kannaltahan se on todella aika nolotilanne, että koska koko ajan on ollut huhuja Venäjän eri tiedustelusta ja muualla on, tai eri lähteistä, että siinä on vaan jostakin vetäytymisestä ja jostain harkinnasta, mutta kyllä tämä nyt on vetäytyminen tuolta Kersonin kaupungista ja siltä alueelta, niin onhan se iso arvovalta tappio Venäjällä ainakin tässä vaiheessa. Ja se, että Venäjä ei ole ja Putin puhunut, eikä Medvedevitskään ilmeisestikään kovinkaan paljon nyt niiden ydinaseiden ja taktisten ydinaseiden käytöstä, niin siinä kyllä täytyy olla siis Kiina vaikuttamassa siellä takana. Mutta siis mikään tämmöinen, niin kuin Mika Aaltolakin välttelee tätä Kiina-korttia, koska silloin joutuisi tämä Yhdysvaltain alemmuuden tila. Hän yrittää koko ajan, että Yhdysvaltain aseet on paremmat ja kaikkia ja näin. Totuus on se, että Kiina on sotilaallisesti siellä Tyynellä merellä ilmeisesti voimakkaampi kuin Yhdysvallat. Ja koko se maailman järjestys on muuttumassa, Yhdysvallat on romahtamassa. Ja tästä Mika Aaltola ei puhu yhtään mitään. Ja kaikki merkit siihen viittaa, ja Yhdysvaltain ihan hallintokin
pitää tätä uhkatekijänä ja tavallaan niin kuin menee. Eli tämä nyt väännetään sillä tavalla, että ikään kuin mitään uhkatekijöitä. Tässä on, niin kuin meidän lehdissäkin on kysytty, että tehdäänkö Kiinan suhteen sama virhe kuin Venäjän. Eli arvioidaan, ettei se Kiina kuitenkaan sitä Taiwania miehitä tai laita kauppasaartoa ja kaikkea sellaista. Se, mitä Kiina tekee, niin sitä ei voi länsi päättää. Se on se ongelma. Eikä meidän nämä niin sanotut asiat, ei Mika Aaltola voi päättää sitä, mitä Kiina tekee tai Venäjä tekee tai Ukraina tekee tai kukaan. Ei hänellä ole minkäänlaista päätöksentekomahdollisuutta eikä vaikutusmahdollisuuttakaan niihin asioihin. Ja sen takia meidän pitäisi olla hereillä nimenomaan sinne Kiinan suuntaan. Kiina on kaikkialla. Ajatelkaa nyt, että yritti jo tästä Hampurin satamestakin saada ison siivun ja varmaan ihan kokokin olisi halunnut sen satamaliikenteen itselleen tai omistukseen. Mutta yksi neljäsosa on nyt. Ja se, että mitä esimerkiksi Kiina sanoo ja mikä on sitten totta, niin tämä on nyt taas kummallista. Siis aina kun Venäjä sanoo, tai sehän oli Neuvostoliitto, että oli aivan erikseen, mitä he sanoo ja mikä oli totta. Ja nyt sanotaan, että se on sama, että mitä sanotaan ja mikä on totta, paitsi että Putin on monesti kyllä itse asiassa sanonut, mutta sitä on otettu tosissaan, mitä hän on sanonut, niin hän on sanonut jotakin, mitä hän sitä on toteuttanut. Mutta miksi siis tämä Kiina nyt jotenkin suojellaan Kiinaa? Ja no se on tietysti näiden kauppasuhteiden takia, koska me olemme Kiinasta ajautuneet valtavaan riippuvuuteen koko läntisessä maailmassa. Sehän on ollut valtavan huono homma, että me ollaan länsimaissa ajettu oma teollisuus niiltä osin, kun Kiina on sen korvannut, niin alas. Ja ollaan tultu riippuvaiseksi Kiinasta. Ja jos Kiina kaappaa tai saa haltuunsa tai tekee merisaaron Taiwanille, niin me ollaan sen jälkeen kyllä aika riippuvaisia Kiinasta. Sitten on enää Etelä-Korea jotain tällaista sirutekniikkaa ja muuta. Tietysti sitä on jonkun verran Yhdysvalloissa, mutta ei tarpeeksi. Eli kyllä tämä tilanne on semmoinen, ei se muuttunut ole miksikään. Ja tämä tämmöinen niin kuin vähättely näiden haasteiden ja uhkakuvion, niin se ei palvele mitään. Eli tämä on tämmöistä ilmeisesti, että Mika Aaltollakin käy jonkunlaista presidenttikamppailua tai yrittää sillä lailla saada itsestään semmoisen, että levittää, se on sitä amerikkalaista juuri. Demokraattisen puolueen muuten taktiikkahan on juuri se, että he niin kuin yrittää esittää, että kaikki on hyvin ja mitään ongelmia ei ole. Ja republikaanien taktiikka on tuoda niitä ongelmia esille. Ja tietysti kun valta vaihtuu, niin silloin se, joka on vallassa, niin ei se niitä ongelmia välttämättä niin kauheasti halua tuoda esille. Ja tämä on semmoinen vakava kysymys, että onko Suomessa enää minkäänlaista kansalaismielipiteen mahdollisuutta? Ja voidaanko siis meillä yleensä keskustella tästä Kiinan kysymyksestä oikeastaan mistään? Eihän siis nämä niin sanotut asiantuntijat, tämä eliitti, jota haastatellaan, ne päättää kaiken ja kertoo meille ja me vaan omaksutaan. Eli tästä ei niin kuin ole minkäänlaista järjenkäyttöä tarvitse sitten harjoittaa. Ja mun mielestä tämä ei ole hyvä systeemi. Ja nämä asiantuntijat, ei ne tulevaisuuden suhteen ole sen pätevämpiä kuin ne Esson Paarilaiset tai kuka tahansa. Se vaan niin on. Historia ei ole ja tulevaisuus sillä lailla ennustettavissa, puhumattakaan jos mennään pitkään 50 vuoteen, kun näitä eri ilmastoja ja muita juttuja meille esitetään, niin ei niitä voi sillä tavalla yksiselitteisesti ennustaa. Ja paras asia, mitä minä ymmärrän, on varautua pahimpaan ja toivoa parasta. Ja silloin minusta on oikea mieli. Ei mitään ole puhuttu meidän infraheikkoudesta,
siitä, että meidän verkoissa on niin venäläiset hakkerit kuin Kiinankin hakkerit ja kaikkea sellaista. Ikään kuin edetään semmoisessa niin kuin tyyntä säätä ennen myrskyä, eikä ollenkaan oteta vakavasti välttämättä näitä haasteita. Ja kaiken tämän keskellä joku hallitus riitelee keskenään ja pääministeri ei kykene sitä hallitusta oikeastaan mitenkään johtamaan. Et kyllähän mun mielestä nyt tämä tilanne, missä me ollaan, niin korjatkaas mä väärässä, mutta kyllä se nyt kertoo siitä, että Sanna Marin ei pysty toimimaan pääministerinä. Hänestä ei ole semmoiseen hommaan. Ja sen takia se on aika hävytöntä, että tämä Antti Lindman niin häikäilemättömästi syrjäytettiin. Minä en tietysti voi tietää, että osaisiko Antti Lindmankaan toimia sitten pääministerinä kuinka hyvin. Mutta ainakin nyt se tiedämme, että Sanna Marin ei kykene, jos hän on hallituksen johtaja, pääministeri, ja hän ei kykene edes neuvottelemaan hallituksen, kun siellä on 5 vaan näitä naisia, jotka on näitä puolueen puheenjohtaja, niin tämä viisikkoa hän ei pysty johtamaan, hän pitää ottaa tämä Kiuru, joka on tämmöinen äkkiväärä, joka hänet sinne puheenjohtajaksi junaili ohi Antti Lindmanin ja näin poispäin, niin siellä kulisseissa. Ja vieläkin on koko ajan kysymyksiä, jotka on niin kuin selvittämättä ja se on totta varmaan, niin kuin tämä Orpokin sanoi, että ei tämä hallitus varmastikaan siinä, että se oikeasti eroisi, koska se olisi liian niin kuin huono lähtökohta näille hallituspuolueille. Se jo varmasti jonkun verran viehdän kannatustaan, kun he siellä riitelevät jatkuvasti, eivätkä saa oikein mitään aikaiseksi. Mutta sitten, jos he konkreettisesti joutuvat eroamaan, niin kyllähän siinä Sanna Marinin ja koko hallituksen uskottavuus romahtaa kokonaan. Jotenka kyllä he varmaan kaikin keinoin yrittävät estää sitä, että niin tapahtuisi. Ja keskustalla on se vaara, mitä siellä puhutaan, että jos keskusta ikään kuin, keskusta tekisi niin, että se hallitus joutuisi eroamaan, niin se tekee keskustan aseman erittäin haasteelliseksi, koska sitten kun joudutaan uusia hallituskokoonpanoja miettimään, niin silloin tietysti ne, jotka niitä hallituskokoonpanoja miettii, niin miettii sitä, että onko se keskusta nyt siis se, että painosta ajaa omaa linjaansa, se on oma kysymyksen, mutta jos se keskusta ajaa sen, että se hallitus joutuu eroamaan, joka ei tietysti välttämättä sen jäsenten kannalta ole huono asia, mutta siis poliittisesti se ei ole ehkä viisasta, koska sitten se voi johtaa siihen, että kaikissa tulevissa hallitusneuvotteluissa ollaan huolissaan, että tekeekö keskusta sitten seuraavankin hallituksen kanssa, jos on mukana, niin saman tempun. Mutta ei tuota mitään liimaa tunnu olevan tuossa hallituksessa ja kyllä se vaikuttaa siltä, kun on arvosteltu ja ihan kunnolla pitääkin arvostella näitä aikaisempiakin hallituksia, Sipilöitä ja mitä kaikkia, Kataista ja kaikkea sellaista. Mutta näyttää siltä, että nyt kyllä tämä hallitus on kaikkien hallitusten pohjanoteeraus. Ja sen aikana on näitä suurimpia veronmaksajille kupruja tullut. Ja ennen kaikkea näyttää siltä, että tämän hallituksen pääministeri on tosiaan kykenemätön toimimaan ja hoitamaan sitä tehtävää, mikä hänelle on annettu. Tällaiselta se nyt ainakin näyttää ja katsotaan, miten tilanteet etenevät. Kaikkea hyvää teille ja jos olette olla pohtimassa näitä asioita minun kanssa, niin älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään, jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille ja peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tällainenkin pohdinta kansalaisyhteiskunnassa, että voitaisiin niin kuin keskustella ja nähdä näitä epäkohtia, mutta myöskin kysellä sitä päätöksentekoa. Ja olla, että voidaan käydä kansalaiskeskustelua. Sitä nyt tunnutaan estävän ainakin näin valtamedian toimesta. Ei anneta kansalaisille mahdollisuutta. Ja joka on niin kuin käsittämätöntä, että meillä on Yle, joka on verovaroin ylläpidetty. Ja siitä on tullut niin kuin tavallaan oma tämmöinen valtion mahtinsa.
että se itse sanelee, ketä sinne haastateltavaksi tulee ja miten. Ja joku muuten tässä tätä, kun mä sanoin, että tässä on lailla, että on tasapuolista jostain kiistakysymyksestä, niin joku toi esille, että esimerkiksi, että jos olisi tämmöinen holokaust-keskustelu, niin pitäisikö siellä olla uusnatsit ja juutalaiset keskustelemassa. Ja molemmille sama aika. Siis kyllähän se tietysti ei, esimerkiksi juutalaisella yhteisöllä sinänsä, jos rauhanomaisesti keskustellaan vaikka uusnatsien kanssa, en mä usko, että juutalaiset pelkäisi sitä. Ja se on kuitenkin se tilaisuus, jossa voi vaikuttaa. Jos nämä keskustelut käytäisiin, niin varmasti olisi hedelmällistä. Mutta sitten, jos siellä tulee sellaista, että on väkivaltaa tai jotakin muuta, niin sellainen, mutta eihän siinä keskustelussa ole, se on verbaalista. Ja jos se menee semmoiseksi väkivallan uhkaamiseksi, niin silloin siihen tietysti kuuluukin puuttua. Mutta tämä nyt on tämmöisiä marginaalitapauksia. Normaali tapaus on se, että on poliittisia puolueita ja erilaisia näkemyksiä, ja niille erilaisille näkemyksille pitäisi antaa tahapuolisesti aikaa, eikä missään tapauksessa, että nämä toimittajat tekee ne johtopäätökset asioista, ja meidän ei tarvitse niin kuin itse ajatella yhtään mitään. Se ei ole jo mitään tekemistä demokratialla kanssa, eikä sillä ole mitään tekemistä tällaisen kansalaisten oikeuden ja veronmaksajan oikeudella olla, itse ajatella ja tehdä omia johtopäätöksiä. Ajatelkaa, jos uutiset muutettaisiin tähän malliin, että siellä vaan annettaisiin eri osapuolten puhua ja toimittaja ei tekisi niitä johtopäätöksiä meidän puolesta, vaan me saisimme tehdä ne itse, niin mä uskon, että koko tämä Suomen tilanne muuttuisi. Silloin laajemmalle, kun tulisi esimerkiksi Amerikasta ja joka puolta kerrottaisiin niin hyviä puolia republikaaneista kuin demokraateista, huonoja puolia demokraateista ja republikaaneista ja kaikista, niin silloin kun ihmiset saisi todellista tietoa. Tullut esimerkiksi tämä, että kun me nyt on seurannut, kun on Amerikan yhteydet, niin seurasin sitä Obaman asioita ja Bill Clinton ja kaikkea, niin nyt täällä Suomessa joku sanoi, että ylemmän kuin se 83%, niin luulee, että Obama on jotenkin hoitanut hyvin sen presidenttiaikansa ja Suomen pelien ikonia tällä tavalla. Ja niin mullekin on sanonut sellaisia ihmisiä, jotka on aivan hämmästyttävää, että he tämmöisiä puhuu. Mutta niin se on, kuulkaa se. Ihmisen lohtopäätökset tulee vaan sen datan ja tiedon perusteella, mitä heille on käytettävissä. Harva sitä rupeaa niin kuin tutkimaan laajemmin. Ja sitä varten nämä uutiset pitäisi olla tasapuolisia ja näyttää niiden eri näkökantojen, mitkä argumentit puolesta ja vastaan. Ja silloin me oltaisiin sellaisessa tilanteessa, jossa me voitaisiin ihan aidosti ymmärtää maailman ilmiöitä ja nähdä ne huonot ja hyvät puolet. Miksi meidän pitäisi nähdä joku Obama täydellisenä, kun eihän mitään semmoista ollut. Hän epäonnistui ties kuinka monessa asiassa, ja mä oon aivan hämmästynyt, kun ei suomalaiset sitä tiedä, eikä meidän media. Mutta niin, kaikki on epäonnistunut. Ei Donald Trumpkaan onnistunut kaikissa ollenkaan. Mutta tietysti täytyy sanoa, että kyllä Joe Biden on niin kuin omalla tavallaan, kun sitä nyt peitellään, niin kyllä tietysti ihan historiallisesti epäonnistuneen presidentti, millä tahansa mittarilla mitaten, mutta kun ei meidän media sitä kerro. Meidän siis nämä toimittajatkin on siellä itärannikolla pääasiassa, joku ehkä käy vähän länsirannikolla, mutta niillä on koko se viitekehys tämän demokraattisen puolueen kannatuksen ympärillä. Ja samoin, jos joku käy opiskelemassa Yhdysvalloissa, niin nämä käy opiskelemassa niissä yliopistoissa, jossa nämä demokraatit ovat vallassa, niin se on hyvin semmoista yksi oikosta. Me tarvitaan monipuolista tieteellistä ja tutkimusta ja monipuolisia uutisia ja semmoista niin kuin kansalaisyhteiskuntaa, jossa kansalaiset voivat vaikuttaa asioihin ja veronmaksajat. Kiitos teille paljon ja jatketaan näidenkin tärkeiden asioiden äärelle. Hei hei!